Paikka. Ja Paikka. Isla ja Hanna Paikka. Mennään. taisi mennä tonne kakkossijalle. Tässä kyllä ohjaaja todella lähtee menemään ja siitä hienosti siellä mennään. Ja siellä hieno kontakti siellä otettiin. Kyllä ne Rovaniemellä tarkka siinä. Siellä koira antaa hienosti anteeksi ja ohjaajakin kertoo sitä lippusta siellä korjaamaan. Hieno kontakti siellä näin hienosti maalissa 39. Se on ollut kunnia, kun olen mukana kouluttamassa tätä valjakkoa ihan alusta lähtien. Ja sanon, että tämän parin kilpailuura alkoi viime vuonna pääsiäiskisailuissa Rovaniemellä ja tänä vuonna ovat olleet SM-kisoissa ja otti siellä hienon kontaktin aikaan 4. Sitten radalle lähtee Novaskoken noutaja Riko ja Juho Heikkinen Rovaniemen käyttökoirista. Valmistautui 8 Ruuti ja Sari. Ja Isla ja Hanna meni tonne. Sitten meni Hyllerinäksi. Eli nyt menee ihan plörinäksi se koko homma. Taistelkaa kuitenkin loppuun asti ihan niin kuin olisi puhdasta alla. Oli hieno, hyvä kontakti. Eino on hyvä. Ja näin maalissa. Sitten radalle ohjaaja kertoo jopa vilkastakin siellä, missä se seuraava este on, nyt lähdetään sinne loppusuoralle ja tietää, niin tämä ohjaaja kyllä osaa sitten spurtata kyllä, että todellakin, että siellä on ennen 33-7